Jos Teppo PvP, jota niin me kuvataan taas PvP-realmi. Älä nyt tuu siihen pelle Jaakun kanssa. Ja meidän pitää lähteä tonne päin muutenkin. Miks? Joo, eli me tänään raidataan häkeen pänkkiä. Taikavoimilla. Niin siis taikavoimilla. Mun hätää. Masterilla on laadukas sanu. No hätää. Masteri, jos katsotaan vielä... Muistaaks vielä no hätää? No hätää. Englannin kieli 5/5. No hätää. Ei löydy pänkkejä häkeillä. Tuolla on yksi chesti, mutta se on varmaan spawnissa. Niin se onkin spawnari. Kato, siinä on 4 mustekalaa, ne on iloisia. Ihan persestä. Mä muistan vielä, kun kuvasit Kultatorankan kanssa, niin tehdään sinne Kultatorankan vanhalle kanavalle. No niin, morotaloiskämmärit. Muistatko sen Skywars-videon, minkä ne kuvasitte? No niin, morotaloiskämmärit täällä. En muista. Hei, miksi sun vene on tossa, mut sä et oo siinä veneessä? Ei, se on väärä vene, idiootti. Joo. Ei löydy pänkkejä, paskas herpu. Jep. Miks mä ees näyttää chestejä? Laitetaan chestejä spielestä uudestaan. Tää on masterin serveri. Kaikki oli oo masterias tohon täällä. Oo master, mitä? Hei, tuolla on 2 chestiä, mut se on spawneri. Eiku se on yks, onks toi tuppa chesti? On, sekin voi olla spawneri, koska sinne on 2 tuppa chestiä päällekkäin. Kun pystyis kattoo jotenkin tän veneen läpi, mut ei kato tietenkään freakam, pysty. Me helvettiin sen veneen kanssa siitä pelleen. Miks mä en pakottu freakamillä äs, voi helvetti. Koska sä oot Jaakko PvP. No niin, Jonne. Ei se ollut, mulla oli vaan joku spawnerin pökäli. Jatketaan matkaa, kikkeli. Älä raiskaa hevosta. Ai niin muuten, mistä se oli? Oliks se F5? Ammu sua perse, ammu sua päälle. No niin, tästä on vähän parempi, kato kattoo, niin mä annalle. No niin, nyt, no niin. Ai mistä? Jos sä matkustat veneellä F5 päällä. Niin joo. Niin, vaikka... Ammu sua perse. Mä kuule helpompi kuule apuun se vänkätä. Joo. Hei, tuolla on apuun se vänkki. Missä? Ou! Onks siellä 3? Oh, 3 tuplatsit siinä päällekkäin. No niin, pänkkeri. Katsotaan, onko se apuus vänkätty. Siinä on crafting table, joku vitun tormeen. Pääsä katsosta tornissa sinne. Kuka on muuten joku tehnyt tässä torni? Oi, oota. Tässä on vene, tässä on ollut vene. Vittu. Tuo on raidattu, koska tässä tornista menee sinne toi tie. Mennään, mä kankan tofriikä meillä nopeasti. Tää yppäs katsomassa. Ammun sua pää, pappa. No niin, friikäämme mennä alas. Sitä ei ehkä räjähdetty, mutta se on täällä on mennyt reitti. Mut mä en tiedä, onko tää siinä oma. No ei sinä jätä tulossa vittu torniin, koska joku on tehnyt tornia sen takia, että se... No hetkö, ei se torni kyllä tuu tänne. Tuleehan. Ei tuu. Se torni ei tuu tänne. Tupa ite kattoo friikäämme, se torni ei tuu tänne. No me ei kattoo se pänkki. Se on se dokamaa. No kyllä se periaatteessa, kyllä se tulee vähän. No niin, eli kyllä se tulee vähänkin sinne, niin ne on vaan tukkinut sen. No niin, mun vene meni tonne vittuun perseen kauas. Ammu sua päähän, ammu sua perse, ammu sua päähän, ammu sua päähän, ammu... Ammuks mua päähän? Juu. Vittu huora, nuuka PvP. Ei saa. Menisi sinne eteenpäin. Nää pikkupojat ottaa kyllä Minecraftia aika tosissaan. Jep, vähän niinku Teppo 7v. Totta kai. Teppo 7v. YouTube-kanava tiedossa lukee ikä 7v. Mitä pelejä pelaat Minecraft? Eikä 7v. Teppo PvP. Ui helvetti. Häkkereitä. Missä sä oot? No, sä oot mennyt tänne eteenpäin. Elikkä tuossa on mustikalla. Joo. Tuolla on 2 jotain jonnetsästiä. Kato, mustas katto välillä ilmavänkkejäkin. Mulla on tää linesit, niin nää näyttää paremmin sitten myöskin ilmavänkit. Ja Teppo vieras. Oh, mikä vieru. Juu, rauhoitu. Oh, mikä vieru. Dandidondidindan, tuolla on chesti. Löydettäispä me joku ihan OP-pankki. Jep, semmonen nimeltä Teppo ja Tepon apu se pankki. Juu.
Juu. Tuoda tuli joku miniskidisaari vai onks toi miniskidisaari vai onks toi joku pitkä pappaporno? Mä menin sitä vähän isoon torni ohi tässä. Joo, sä oot vasta siellä. Voi pikkuista jaakkupoikaa. Turpaki! Lähti näin niitä nipoloimaan. No niin, mä hajotin tän veden. Mulla on nää veneet. Mä vaan yksi vene. Ja sä et saa sitä. Mullakin on yksi. Ei, mulla on kaksi venettä. Ahaa. Ahaa, mä tuhan ne molemmat. Mitä? Tuhoa ne molemmat. En mä nyt niin tyhmä ole. Mitäs mä tuhoan ne? Tulee joku pänniä. Mihin? Sun servuun? Joo. Tuolla on dropperipänkki! Nyt löytyy abuusi. Tuolla on muuten OP-kamaa ihan varmana. Oh, vittu, tää on joku joutasa. Täällä on dropperipänkki. Nää jonnet luulee, että mä en löydä droppereita. Noni. Nää on piilottanut droppereita. Jonnet osaa katsoa täällä servulla, kun piilottaa droppereihin. TPA. Mä menen tohon saarelle. En mä pysty TPA-hereisuun, ei mulla komentoja. Ei, mä nopeen. Mä teen päähän, mä menen tohon saarelle paikalle. Tuolla on apusepänkki, tuolla. Noniin, löydy nyt apusepänkki. Kautta TPA, Daniel. Kautta set, home, väli kakka. Nyt te hyväksyt! TPA, CCEPT. Ja CCEPT. Noniin, CCEPT. Sony Pegas Pro 2534. Ui, noniin. Helvetti, mikä lehmä. Voidaan mä katsoa, että onks tuolla mitään. En mä näe mitään. Ei ole vaan rakellään, näistä leikitellään. Mikä dropperi? Karhu nukkuu, eipäs näin on kukaan. Niinku tää on niinku droppereilla näet piilotettu nää kamat. Etkä hyppää tää samaa rööriä tämä puutti sut koko loppuelämässä elämäksi alas. Ju. Et sillä, onko teppu on menossa sinne? Eikö se tiedä mikä on dropperi vai onko se niin daldo? En tiedä mikä on dropperi. Ei juman kautta, sä oot kyllä viisas mies. Mä kittuu sinne. Mä tein oma piki. Tässä ei oo mitään. Ei voi. Onhan näissä jotain, yhdessä oli jotain paskaa. Onks nää tungettu tänne ihan sen takia, että vittu nää vaan vituttais jotain? Mut hei Jonne, ammattipänkkerit aina tekee pänkin näistä. Tehdäänkö mekin näistä pänkki? Joo. Onko liikko mahakkaa näiltä vattuun? Tää on tyhjä. Ei. Tällainen joka tuo dropperi, ymmärrätkö? Jaa. Mitä oli ammattihäkkeri. Mä menen ylös. Ei helvettiin sitä edestä vitu pelle. En vitun läski. Heee. No jumalautta, gei! Gäy ilma karvoi. Joo, hyvä kun laitat täyteen sen vittun. En mä laittanut sitä täyteen. Niin vissiin, gei, karva gei. No niin, nyt mä laitan sen täyteen. Homo! Ei sä sano toiselle noin rumasti, voit tulla vaikka paha mieli. Voi vittu kiinnosta. No niin, pännit. Tulla oli äsken kaksi tuplatsesti, jossa täällä päin ja keinä päin. No niin, siellä on kato tuplatsen. Oi, siellä on apu! Tulla on apu se pänkki! Tulla on apu se pänkki! Kautta TPA, Daniel. Mitä vittua? Kautta TPA, on toimiläski! TPA on johonkin muuhun ekana. Kautta TPAK. TPA vaikka maisteri, kautta TPA, Daniel. Täällä TPA, CCPT. Vittu, kautta TPYS. Tää on kusinen servu, kun ei voi kahta kertaa laittaa samaa komentoa. Kun se on vähän geikarva, gei, moi. No niin, geikarva, kato tuolla chestejä. Häkit! Onko nyt abuspänkki raidattu? Tuskista näissä kordeissa on kyllä pahemmin raidattu. Tuskin tuolla kyllä mitään kamaakaan on. Sitkö se onkin täynnä näitä timantti? Ok, on se raidattu. Juu, mä käyn ottaa freakamilla. Se menee kaks semmossa. Siellä on netherportaali. 4 tuplatsestii. K5 tuplatsestii. Tossa on kamaa. Siinä on irtoamistokamaa, elikkä no mennään vaan sinne. Ai mitä irtoamistokamaa?
Siis silleen, että se on niinku maahan trapattu. Tää on just raidattu kuule. Käy sä kattoo se, me lähetti toisia raideja. Ammu sua perse, ammu sua pääpappa. Ammuko sua päähän? Joo. Joo, elikkä tosta lähetään nyt eteenpäin, kun lähettiin lisää pänkkiä. Juu, kattokaa vähän. Jos tuolla dropperin pänkissä olisi ollut hapusetamaa, niin mä olisin varmaan vähän keillä päähän. Di, aamun, no. Jaakolla on kiipienet säkkikarvat. Ok, Teppa. Terve. Terve ja heipä hei. Mitä sä keksit oikeesti aina niitä sun juttuja? En mä tiedä. Ammu sua päähän, ammu sua silmää, ammu sua korva. Tääks sua niinku ampuu taas korvaa? Juu. Tuolla on se esti. Rippene. No vittu, näis se on mitään! Rippene. Oo, vähän redstone. No ota mä redstone, emme kyllä tarvita. No netherportaali. Ota vasta sille kotiin aika kauan. No en mä oo, no vittu, mä heitän tämän paskaa. Mä lähden ota sitten redstone, ei sille muutenkaan mitään tehdä. Mä otin kaks, mä otin kolme, neljä, mä otin... Mä otin neljästäkin, kautta TP. Kautta TPA vaikka sönkkö, allu noin, kautta TPA down. Jos joku hyväksynyt jonneista, niin tulee turpaa. Ei turpaa, keikka. Ammu karvaa, ammu silmä, ammu suu. Hei, siinä on tuppatisesti, jää. Ammunko silmää? Ammu vaikka korvaa. Ammuko ne? Netti. Ammunko sua korvaan? Bombi. Seksuaali. Jaakolle tulee kohta HD-video. Homoneeker. No niin, ollaan taas kompanissa. Kiitos Jaakolle. Ja muuten loppui ihan just ruoka. Kiitos Jaakolle. Ei voi mitta. Voisi kuule joku jotain, kuule, että kostura kuule lähtee pää irti. Mökät mun paskat OBS-asetukset. Sekin voi olla kyllä totta. Et sä muutenkaan mitään osaa tehdä. Mä oon tullut ihan vitu paskat OBS. Mä otan ne sun videosta ne hyvät asetukset. Kun mulla oli ennen samantyyppiset, niin mä ajattelin, että ne toimii. Ammuko tätä kukkoa? Ei löydy yhtään mitään, ihan kakkaservu. Tarvitsis DP-komennoita tai kautta home pelaaja kaksoispiste. Ja tässä on paljon parempi kommandei. Ja OP pitäis saada. Ja. Paska servu. Uhihahaha. Lyönkö sua? Et tuli, kun ei löydy yhtään mitään. Mee sinne kuoppaan ja häpee. Haista vittu. Täällä löydy mitään. Ei löydy pänkkejä. Masterin Jonne-servusta ei löydy mitään. Minkälaista kakaa. Masterin Jonne-servusta. Perkelee. Mulla ei enää kuin yksi soppa. Ja niin on, no, niissä löit mua. Mä enää pysty tätä mun soppaa. En mä suolannut, mä tippun ite. Jos mä nyt lyön syöntä sopaa, niin perkeleen ne paskaa osuu. Mä näen mulla on soppaa antaa sulle. No niin, en saanut sun ruokapalat. Haluatko soppaa? Tänne sitä soppaa, pelle. He taikasoppa. Minä kohta vaikka pankkiin hakee lisää ruokaa. Onko tässä loputtomat homet? Ammunko sua silmä? Oota nyt te kuulet on rakka, kun mä katon, että onko tällä skämmereitä pänkkejä. Mitä vittua? XDD. Täällä on muuten just hakattu puita. Tässä oli irtaimistoa. Ammun sua silmä, ammun sua korva. Mä katsotaan, täällä on näin paljon jonneja. Meillä on niinku tässä jaksossa löydetty yhtäkään pänkkiä. Jep, ja 15 minuuttia ollaan kuvattu. No niin, rip jakso. Jep. Ihan kyrpää. Mä en eiks kompassilla pystynyt räkätä. Venä, voitko katsoa.
Daniel Craig, joo pystyy, mä kyky. No mitä silti? Tää silti näyttää suut vaksat kyykyssä. Kaakro masteri servu. Nee, tää lasari. Jonne servu. Ja se on tuplatsesti kaivaa se ylös sieltä. Ammun sua korva. Täällä ei ollut mitään. Sehän mekin dropperista meidän pankki. Joo, joo, täällä on toinen chesti. Ammuko sua silmä? Ammuko sua korva? Ammuko sua pää? Korva. Sen sua perse? Ammun sun korva? Ammun sun päätä? Ammun sun aivot? Kato mitä täällä. Stonesfordeja. Joo, otan ton levy tuolta. Vitun hyvin piilotettu. Stonesfordeja vittu. Hei, eikö sä tottu mitään? Otimme sieltä jotain kakkaa. Mä otan 5 nametagia ja noin. Mä nimeen vaikka ton pupun tossa. En mä voi nimeen, no hän imee munaa päänahka. Päänahka? Mistä tää meidän pikkupoika Jaakko me keksii näitä juttuja? Saunalahdalta. Eikö ei ei, unohan. Mitä mä sanon ton väärin? Saunalahdalta tietenkin. Mä ammus lyön sua täällä timanttimia kautta päähän. Mä lyön sun kostille sun timantti, mä kyllä persee sieltä. Mä lyön sun persee sieltä, katoppa vaan. Noin. Ei kuolin. Ämnä. Hän nannin nipolo. Nännin nännin nipolo nipolo. Sä kyllä löit mulla sillä timanttimiekalla, niin mä sain vaan HP:tä. Iju. Tää on niin persee sitä uida. Paki vaan. Arvo, mitä päänahka? No. Ei mitään. Mistä sä keksit sanan päänahka? Mä tiiä. Mikä vittu kolo tässä? Hei, tuolla on spawneri. Tää on vähän havaintoherma. Jos tuu oikeesti mennä kaivamaan noita spawnereita. Niin ei sit yhtä häkit, kun suoraan alaspäin kaivittu spawneriin. Hei, tuolla kaksi. Mä oon laittu mulle skypee. Missä? Tuomaan uudelleen. En mä nyt sen lisää, kun mä kuvaan paskaa. Onko paskaa? Jonne! Päänahka! Mitä päänahka, poika? Sitä et, onko se päänahka? Onko se pistetty noin laavaan? Onko se pistetty noin laavaan noin chesti? Se voi olla apusepänkkikamaa. Tyhjää. Tyhjää. Tyhjää mä sytyin tulee. Vörtti, mä äkki siihen veteen. Me äkki! Hei, tuolla on 20 chestiä päällekkä. Missä? Tuolla edessä näet sillä alla. Voisi olla enemmänkin kuin kaksi. No niin, ja sitten joku yksi sellainen random chesti. Mennään me sinne. Mä katson, oi vittu, että tuo on paljon chestejä. Joo, ton, tuolla on abusepänkki. No niin, tuolla on pänkki. Mä katson friikemillä. Kumman noista, okei? Okay. Otetaan toimisto enemmän tietenkin chestejä pelle. Se on ravissa. Ja ne on siellä, ne on laava alla ja obsidiani alla. No niin. Sitten tää toinen pankki on, mä veikkaan, että tuolla ei ole mitään. Toisessa pankissa. Mä veikkaan, että se isommassa on jotain pitää. Joo. Lopetetaanko tää jakso tähän ja aloitetaan siitä, kun me lähdetään raidaan tätä pänkkiä. Me ollaan kuvattu niin paljon. Joo. Tällainen jakso tärkeää. Muistakaa käydä tilaa Jaakko-kanava. Jaakko-kanava linkki tulee deskiin. Ja sinne muuta se olisi. Morsu, moi.